Linda Sällström, Laura Kalmari, Sanna Talonen. Ei oo. Se on Falunista. No mä sanon, että Anne Mäkinen teki yhden maalin ja saat siitä puoli pistettä, jos se on oikein, koska tässä on ketkä. No jos mä sanon taas vaan Sanna Talosen, niin en mä tiedä paljon mukaan se sanoo. 2005. Niin. Mä en tiedä. Liigajoukkueet. Okei. PK35 Vantaa, PK35 Helsinki, HJK, Tipsi, Honka, Åland, Ilves, KuPS, JYPK. Helsingin pöytäpäässä. Ei oo sinussa. TPS. Onks siinä kaikki 10? Eiks niitä oo 10? Mä en tiedä kyllä yhtään. Ei mulla olekaan mitään hajua. Onko sä yhtäikö? Avonkin. No mä sanon, että... Mä sanon, että vuonna... 74. Mä sanon, että olisiko se aikaisemmin vai myöhemmin? Katsoi kumpi. Mä sanon 85. Mä olin lähempänä. Niin olit. Mutta ei siitä saanut pistettä. Puolista.